Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä en niinku suoraan sanottuna edes tiedä, mistä mä aloittaisin. Ja mä mietin, että kuvaaks mä tätä lainkaan tai kertoisinko mä tästä asiasta teille. Mutta ton edellisen videon jälkeen, kun mä olin kuvannut sen, siinä samana iltana mun yksi koira kuoli. Ja jos sun tekee pahaa keskustella tai kuunnella tämmösiä asioita, tai sä klikkasit tähän videoon, että sä näet kaikki kisajuttuja ja kivoja juttuja, niin hyppää suoraan tähän kohtaan. Niin kuin mä sanoin, mä mietin, kerronko mä tästä teille mitään. Ei tää liity mun kanavan sisältöön sillai, mut sit kuitenkin ihmiset on uteliaita. Tää on kuitenkin vaikuttaa mun elämään tosi paljon. Ja osa voi siellä, musta tuntuu siis tästä voi tulla ihan tosi sekava. Ja mä oon vieläkin aika rikki tästä koko asiasta, mut mä koen, että mä oon niinku aika hyvä peittää tunteet toisilta ihmisiltä. Mut sit mä ajattelin, että jos joku kattoo täällä ja on sillai, että niinku, että onks mulla kaikki ihan hyvin, niin ei ole. Ja joku voi olla nyt sillä lailla, että niinku, et mä kerkeän jotain huomioa tai kunnon clickbaitti tai vastaavaa, niin mä sanon heti, mä kerroin tämän mun Instagramissakin, että mä en halua, että mun kommenttiboksi täyttyy mistään sillä lailla osanotoista tai mistään muustakaan, että niistä vaan tulee niinku suurempi ahdistus mulle. Mut sit just niinku nykyäänkin mun mielestä somessa on nostettu esille enemmän sitä todellista elämää ja sitä, että kaikki ei aina ole kivaa ja helppoa, niin mä halusin myös tuoda tän ilmi, että oikeesti elämä on joskus tosi paskaa suoraan sanottuna. Sit joku voi olla sillä niinku, että oikeesti, että onks toi sun elämän suurin murhe, että sun joku koira kuoli. Mut mä voin sanoa, että siis kyllä. Joku voi ajatella, että mä oon päässyt elämässä tosi helpolla. Ja ei siinä mitään. Jokaisella on oikeus mielipiteeseen, mutta pitää myös muistaa se, että meillä jokaisella on oikeus niin kun, omiin tunteisiin ja me jokainen koetaan asiat eri tavalla. Mä oon siis mun niin kun, parhaimmille ystävillekin sanonut, että mä oon tosi tunteeton ihminen ja mun lähimmäiset tietää sen, että mä en tyyliin niin kun, ikinä itke tai näytä mun tunteita, että mun tunteet on semmoista tosi tasasta. Esim. Niin kun, jos kerrankin kun mun sukulainen kuoli, niin en mä itkenyt. Mä pystyin käsittelemään sen tosi hyvin ja näin. Mut nyt mä en siis muista, milloin mä olisin viimeksi itkenyt, paitsi nyt. Siis mä olin aivan rikki. Nyt on siis keskiviikko. Niin mä oon maannut viimeiset 2 päivää vaan niinku sängyssä ja itkenyt ja koittanut keräillä itteeni. Ja niinku miettinyt, että mitä on tapahtunut. Ja no, mä en niinku oikeasti tiedä, miten mä saisin tän fiksusti kerrottua. Mut siis, tää tapahtui iltapäivällä. Mä oltiin just tehty se treeni. Mulla oli tosi hyvä fiilis. Kaikki oli mennyt niin kivasti. Mä oltiin just tullut kaupasta. Ajateltiin, että tehdään vähän burgereita ja jotain kaikkea kivaa, editoidaan ja näin. Ja sit mun koirat oli siis syönyt ihan normaalisti. Ei mitään uutta. Ja sitten jälkeen tämä mun yksi koira, joka siis menehtyi, niin sai jonkunnäköisen kohtauksen. Se niin kuin näytti ihan epileptiseltä kohtaukselta ja tämä on siis täysin terve koira ainakin meidän tietojen mukaan. Eihän tiedä, jos siellä on ollut jotain piilevää sairautta, mikä sitten nyt puhkesi. Ja heti mä olin siis tässä vieressä, kun tämä tapahtui. Ja sitten kun mä sain tämän koiran niin kuin syliin, niin Elmeri oli siis tämän koiran nimi, niin Elmerin ikenet oli aivan siniset ja täysin kylmät. Jos joku ei tiedä, niin siis mä oon aikaisemmalta koulutukseltani hoitaja ja mulla on ehkä tullut joku 8 elvytystapausta mun uran aikana. Ja älkää nyt rikkeröitä sillä lailla turhaan, että niinku, et vertaa ihmistä ja eläintä, mutta mä itse jo siinä vaiheessa tajusin, että jos kyse on sekunneista ja verenkierto on lamaantunut noin pahasti, niin tilanne on erittäin paha. Mut siis
mä niinku välittömästi avasin hengitystiet ja aloin elvyttää. Soitin eläinlääkärille, lähdettiin ajaa saman tien autolla ja mä elvytin koko matkan, mutta mitään ei niinku ollut tehtävissä. Ja siis, no mä en niinku todellakaan ajatellut mitenkään fiksusti tätä, että se kaikki tapahtui niin nopeasti. Eläinlääkärissä koitettiin vielä elvyttää, mutta se ei niinku vastannut mihinkään adrenaliiniin tai mihinkään. Niin sit niinku, me oltiin siis evidensiassa ja mä tiedän, että nämä jutut poukkoilee nyt joka puolelle, mutta mä haluan vaan oksentaa tämän kaiken ulos. Niin toi, siis joskus evidensia haukutaan tosi paljon, mutta sekin oli niinku ainut täällä, mikä oli auki ja päivysti. Ja mä oon saanut evidensiasta aina tosi hyvää palvelua ja haluan kiittää heidänkin henkilökuntaa. Mutta siis, niinku mä en edes jotenkin, siis mä olin ihan tosi shokissa, että mä en niinku edes oikein muista, mitä tapahtui. Mutta siis mun ymmärryksen mukaan mut just niinku kysyttiin vaan, että haluatteko te ottaa niinku Elmerin kotiin kuolleena niinku kokonaisena vai tuhkauksen. Ja sit mä olin jotenkin siinä vaiheessa, mä romahdin ihan täysin, kun piti niinku valikoida jotain uurnaa ja tämmöstä. Ja sit mä olin vaan sillä tavalla, että ei niinku tuhkaus todellakin. No, kuoreutettiin sinne, me mentiin kotiin ja sit seuraavan päivän, kun alettiin niinku selvittää tätä asiaa enemmän, niin selvisikin, että vakuutus vaatii sen ruumiin avauksen. Ja totta kai muakin jäi vaivaamaan, että niinku mitä on tapahtunut, mutta en mä niinku siinä tilanteessa ajatellut sitä yhtään järkevästi, niin kuin sanoin. Mutta sitten kuitenkin mä soitin sitten evidensiaan takaisin, että hei sori, että mä tarvinkin, niinku, tai niinku pystyykö siellä vielä, kun totta kai eläimet viedään pakkaseen, niin pystyykö sitä ruumiavaus tekemään. No he ei ollut aivan varma, joten he sanoivat, että soita ruokavirastoon, koska se avaus tehdään siellä, ja kysy häneltä. Ja mun pitää sanoa, että mä sain ruokavirastossa aivan todella hyvää palvelua myös, mutta tää oli toinen piste, missä mä meinasin romahtaa aivan täysin. Siis niin kuin hoitoalalla, jos mä oon laittanut kuolleet ihmisiä, no ehkä ei mulla ole sellaista tunnesidettä niihin, tai niin kuin ainakin mulle niin kuin koira on lemmikkinä perheenjäsen, että ei se ole vaan mikään, mikä heitetään jonnekin monttuun ja jatketaan elämää. Niin sitten toi, se nainen alkoi siellä puhelimessa selittää, että joo, siis että sen voi kyllä tehdä. Että sen ruuminavauksen voi tehdä, vaikka se on ollut niin kuin pakkasessa. Ja että mitä mun pitää tehdä, että mun pitää laittaa niin kuin se koira jätesäkkiin. Sitten laittaa siihen jotain imevää paperi ympärille ja laittaa se pahvilaatikkoon. Tässä vaiheessa mä olin oikeasti, mä en edes pysty imitoimaan mun ilmet, mutta mun ilme oli tonnin seteli. Että ihan oikeasti mun pitää hakea mun koiran raato jostain pakkasesta, dumpata se jätessäkin ja pahvilaatikkoon kuin mikäkin roska. Ja mä olin ihan sillä, että mä en niinku todellakaan pysty tähän, ja sanoin mun miehelle, että pystyykö sä tekee tämän. No, hän lupasi tehdä sen. Ja miksi pitäisi laittaa pahvilaatikkoon? Siis oikeasti mä olin tässä vaiheessa, mä luulin, että mun ilme ei enää voisi olla yhtään järkyttyneempi ja hämmästyneempi. Niin sitten koira pitäisi lähettää matkahuollon kautta Viikkiin. Ja no nyt kun mä oon niin kuin pystynyt sulottelemaan asiaa, niin kyllä mä niin kuin ymmärrän, että jotenkin sen on saatava sinne. Mutta jotenkin se tilanne oli niin kuin niin absurdi ja oksettava, että oikeasti että en mä niin kuin voi tehdä noin. No, luojan kiitos, evidensia oli sit niinku, ihan hirveä sanoa näin, pakannut Elmerin valmiiksi. Et meidän piti vaan laittaa se osoitetarra siihen päälle ja lähettää sitten Elmeri eteenpäin. Ja no, eilen tulikin sit heti viesti, että paketti on saapunut perille ja että siinä menee 1-3 kuukautta, kun ollaan saatu nämä kaikki tulokset. Ja tää niinku epätietoisuus ahdistaa mua kaikista eniten, koska mä oon just tottunut niinku työkseni just hoitoalalla, enää en siis niitä töitä tee, mutta niinku tietää, että miksi jotain tapahtuu, miksi joku elintoiminto pettää tai präkää. Ja samoin nyt kun mä oon insinööri, niin mun pitää aina tehdä virhetarkastelu, mikä meni väärin, miksi meni väärin, mitä oltais voitu tehdä toisin. Niin jotenkin, niinku, että miten mä olisin pystynyt välttämään tämän kaiken, niin se vaan niinku ahdistaa niin paljon. Ja sit just mä juttelin mun kaverin kikkaa, niin no tää on ensimmäinen päivä, milloin mä en oo itkenyt, mut se on ihan hirveet, kun tulee semmosia niinku flashbackkejä. Esim. Ensimmäinen lenkki mun toisten koirien kanssa, niin mä itkin tyylisen koko lenkiin, koska se oli jotenkin niin ahdistava tilanne. Ja sit just yksi ilta mun koira istui ikkuna edes ja kattoi vaan pihalle. En mä siis tiedä, voihan se olla, että se haaveli vaan jotain muuta.
Mutta sitten niinku totta kai tossakin tulee semmoinen tilanne mieleen, että niinku, et odottaako se toista kotiin tai näin. Ja kyllähän se pahalta tuntuu. Mä en nyt niinku oikein tiedä, tuliko tästä mitään tolkkua, mutta siis multa on kysytty myös, että meinaanko mä kisata. Mun äiti kysyi, että onko mä pystynyt syömään, onko mä pystynyt nukkuu. En ole pystynyt syömään, paino on tippunut, nukkunut on huonosti. Tänään pitäisi treenata ekan kerran. Ja kyllä, mä oon menossa kisoihin, koska liikunta on aina tuonut mulle iloa elämään. Ja no siis ihan suoraan sanottuna, joku voi ajatella, että mä draamailen nyt tosi paljon, mutta mä en ole niinku ikinä kokenut tämmöistä ahdistusta ja surullisuutta, että koko ajan niinku rintaa painaa. Mä jopa sanoin mun miehelle, että siis silloin kun tätä tapahtui, että mun tekisi mieli vetää perseet, koska mä en ole ikinä joutunut käsittelemään tällaisia tunteita. Ja sit kun se ahdistus ei vaan lähde pois, mä jopa niinku googletin, että mikä helpottaa ahdistuksia ja näin. Ja kyllä mä niinku tiedän, että aika ja just siellä on just, että pidä rutiineista kiinni ja itke ja juttele ja niitä mä oon koittanut tehdä. Ja etenkin just toi, koska liikunta tuo mulle iloa ja tommonen, no nyt mä oon pari päivää vaan rypänyt siinä surussa, niin mä huomasin, että se ei nyt ainakaan toimi mulla. Eli mä koitan niin kuin jatkaa elämää mahdollisimman normaalisti. Mutta totta kai, että jos ne tunteet tulee, niin sit mä annan niitten tulla. Mutta kisoihin on siis menossa. En todellakaan tiedä, miten ne tulee menee huonosti, hyvin vai ihan ok. Mutta katsotaan, koska en mä niinku... Miksi mä jäisin vaan sit kotiin itkemään, et aina kannattaa edes yrittää, että jos sais edes pieneksi hetkeksi tai muuta ajateltavaa. Ja niin, en mä oikein tiedä mitä muut mä tähän sanon. Ja tosiaan mä en niinku kaipaa mitään sääliä, että miksi mä niinku ylipäätään kerroin tän teille. Niin just se, että mä haluan olla teille rehellinen, näyttää vähän pintaa syvemmältä. Ja sit ylipäätään se, niin kuin mä sanoin, että mä en ole ikinä kokenut näin vahvoja tunteita aikaisemmin, niin nyt mun pitää käydä ne tunteet uudelleen läpi ja ikään kuin pukea ne sanoiksi, niin jos sekin auttaisi vähän niin kuin siinä mun surutyössä tai sillai, että pystyy käsittelemään näitä aina uudelleen ja näin pukea ne sitten sanoiksi. Mutta niin kuin mä sanoin, tänään mulla on vielä vikatreeni. Ja mä en halua täyttää mun somea mitenkään surulla ja ahdistuksella, että nyt mä kuvaan sit taas tuttuun tapaan treenit tähän ja näytän vähän miten mä pakkailen ja kisareissuu ylipäätään. Mutta eiköhän mennä nyt niitten treenien pariin ja koitetaan olla iloisempia. Mä kävin hakemaan äsken yhden aika näin villin paketin. Itse asiassa mä tilasin, no en voi sanoa uuden kisapuvun tai kisa-asun, mutta toi kuukisoissa ainakin mä tykkään, että on jotkut niinku löysät housut ja huppari, mikä on helppo ottaa pois ja laittaa päälle just kun on singletti, niin pojat riehuutaa. Niin, mä voisin näyttää ne nopeesti. Täytyy sanoa, että nää on tosi isot. Mä otin S-tät. Näissä on siis tämmönen kuviointisivussa. Ja niin siis ne tuotteet on saatu, mut en oo saanut mitään rahaa tästä esittelystä. Mä oon ihan kivat. Ainakin on isot. Ehkä ois voinut olla XS-tätkin, mut saa nopeesti jalkoja pois. Mä tilasin ihan perus mustan hupparin. Siis musta tuntuu, että ei mulla niinku oikein huppareita. Et ne on sit kaikki semmosia, niinku, missä ei oo vetoketjua. Tää on kans aika perus. Kiitos nää laput täällä. Mä tilasin vähän extemporea tämmöset shortsit vielä, koska mä tarviin jotkut kotihousut, tai siis shortsit. Näissä on takana tämmönen leikkaus kanssa. Mun mielestä mä otin näistäkin S:t, koska ne näytti niin pieniltä. Ja siis mä en oikein tykkää, kun ne on näin lyhyet, mutta kyllä ne niinku koton menee.
Että vois olla hiukan pidemmät, mut muuten niinku ihan kivat. Tänään otetaan vaan noi aloitusraudat ja tehdään ykkösiä. Eli näiden pitäisi olla ne painot, millä kisoissa aloittaa. Ja sit treenit ois tässä, että seuraavan kerran sit kisataan. Mave meni tällä kertaa ihan penkin alle. Siis mun tuli ennen tuota treeniä taas ihan hirveä ahdistus ja surullinen olo. Ja mä en vaan niinku saanut pidettyä mun päätä kasassa. Mutta mä haluan myös niinku näyttää sen teille, että aina ei voi onnistua. Ja tänään oli tämmönen päivä, että no penkki ja kyykky meni ihan ok, mut jotenkin on tosi taas semmonen niinku turta olo. Mutta mä nyt syön ja menen nukkumaan ja toivotaan, että huomenna on vähän parempi päivä. Tänään on torstai. Aika meni siis niin nopeasti, että mä olin ihan sillä lailla, niin, että mä en edes ole pakannut mitään tai vastaavaa, niin mä ajattelin, että mä pakkaan nyt tässä teidän kanssa. Ja mähän oon siis tehnyt semmosen What's in my gympack-videon, missä mä niinku selitän tarkemmin kaikista varusteista ja varusteluokista ja näin. Ja mehän siis otettiin hotelli niinku 2 päiväksi, koska me niinku mietittiin just, että mennäänkö me jo nyt illalla vai sit vasta huomenna. Ja itse asiassa me ajateltiin eka, että me oltais menty vasta huomenna, mut sit kun puntari on jo 9 aikaa aamulla, niin sen hotelli olisi saanut vasta 4 aikaa niinku iltapäivällä. Ja tässä maailman tilanteessa palloilla jossain Lahden keskustassa, niin ei kiva. Ja sit kun me saatiin just pojat hoitoon, niin mun vanhemmat haki ne äsken, niin mikä jottei, siellä on kiva ilma, niin ajellaan nyt jo, niin ei sit tarvi huomenna mihinkään 6 aikaa heräillä. Mut joo, eikö aleta pakkaamaan. Mulla on jotain ihan perus niinku meikkejä. Mulla oli tapana niinku meikata kisoihin, jotkut voi olla sillä lailla, että mitä järkeä, mut se on mun tapa. Perus jotain hammasharjaa ja tahtoa. Tietty dödö. Rasvaa. Ja siis oikeesti vaan naiset voi ymmärtää. Siis mulla on kunnon taistelu aina mun tukan kanssa, kun mä menen kisaamaan. Ja ei sen takia, että pitäisi niinku näyttää jotenkin tosi hyvältä ja näin. Vaan siis, että miten oikeesti, jos teillä on hyviä vinkkejä, treenaavat naiset, miten te laitatte hiukset? Siis niinku joku korkea ponnari olisi ehkä hyvä, kunnes sä menet penkkaa ja se vaan niinku osuu ja painaa siihen ja ahdistaa ja häiritsee. Ja sitten taas toisaalta niinku ihan tukka auki, niin sekin on jotenkin tosi ahdistava tuntusta, että mä en niinku tiedä. Sitten migreenilääkkeitä ja silmätikkoja. Sitten kun mä tuossa yhdellä mun video, tai siinä What's in my gympack video selitinkin, että toi, no siis normialusvaatteet saa olla. Ei mitään tukea antavia. Ja sit täytyy olla niinku urheiluliivit siellä alla tai tämmönen toppi. Sitten tää nostopuku, singletti, normiteepaita. Sitten niinku vetosukat, mitkä ylettyy tohon polven alapuolelle. Ja niin kuin mä tossa aikaisemmin esittelin, niin tää on se aika nävillihukkori ja sit mulla on nyt nää housut jo. Kun mä siis mietin, että niinku, pitäisikö mä ottaa jotain toisiakin vaatteita. Ei me ole ikinä todellakaan menty minnekään jatkoille. Ja ei nyt ainakaan varsinkaan, kun tää tilanne on. Ja niin, en mä varmaan tarvi muut kuin tän oloasun. Mä luulen, että tässä oli niinku semmonen kaikki perus. Ja sit tuolla alhaalla vielä täytyy katsoa kaikki treenivarusteet. Ja siis tää on ihan hirveä fiilis, minne mä niinku ikinä menenkin, niin musta tuntuu, että mä oon aina unohtanut ihan hirveästi tavaraa. Ja no ehkä kisavarusteis vähän harmittais, mut muuten niinku melkein kaikenhan saa sit kaupasta. Mut täytyy vielä tsekkaa nää. Sit vielä kaikki treenitavarat ja niin puhelimen laturi. Meinas unohtuu. Täällä on just rannetuet. Sitten on kuulokkeet.
kyykkykengät, maastavetokengät, polvisiteet, pyö ja meinasin taas sanoa kalkki, magnesium. Ja mä kävin nyt jo ostaa vähän eväitä. Hyvä sanoa, kävin ostaa eväitä ja sitten esittelee mäkkäri suolapusseja. Mutta nää on tosi hyviä. Mulla on tosi alhainen verenpaine, niin sit mä vedän noit kisois aina. Ja mäkkärihän on perinne, että kyllä sinne on huomenna päästävä myös. Sitten onhan perushilloa. Tää on hyvä, kun tää pystyy puristaa sillä, että tässä on tämmönen tietynlainen korkki, ettei sotke niin helposti. Sitten on tämmösiä vauvaruokia. Onks tämä niinku jotain smoothie tyyliä? Ja nyt kun mä lähdetään yöksi pois, niin mä otan magnesiumia mukaan, koska sit kun tankkaa paljon hiilaria, niin mulla ainakin alkaa helposti vetää suonta. Sitten pre-workouttia, hunajaa ja maissikakkuja. Ja sit mä otan vielä toiset kuulokkeet varmuuden vuoksi, että jos no toiset ei toimiskaan tai jotain, koska sit olisi ihan pulassa. Ai niin, ja sit vielä shakeri mukaan. Sitten mä luulen, että on kaikki ja voidaan mennä. Nyt on Lahteen saavuttu. Kello on jotain yli 10 ja mä oon kyllä aika väsynyt. Mut eiks jokaisen kunnan tubettajan tarvi aina tehdä hotellissa joku tämmönen tour. Tehdään nopeasti semmonen. Tässä on tosi hieno eteinen. No. Aika perus vessa. Ja sit on just kaksi sänkyä ja keittiö. Me mietittiin just, että onks täällä jääkaappia tai kahvinkeitin, mut ihan kiva, että on. Hyvää huomenta. Kello on kohta jotain 8:30 ja mä nukuin niin huonosti ja se vähän stressaa mua, koska mun paino saattaa vaihdella monta kiloa, jos mä oon nukkunut huonosti. Ja sit kun mä nukahdin, mä näinkin semmoista painajaista, että niinku, mä olin niinku ihan liian painava, että mä en olisi niinku pystynyt pelastamaan sitä tilannetta millään. Et no, toivotaan, että tää ei oo mikään ennen uni. Ja tästä tulisi ihan hyvä päivä. Se kisapaikka on ihan tossa vieressä, niin me varmaan mennään sinne kävelle. Sitten kun me eilen muuten tultiin tänne, niin kuin mä sanoin tossa aikaisemmin, että mä en niin kuin haluaisi tuoda tänne hirveästi mitään negatiivisuutta tai semmoista. No kun me tultiin tänne, tää oli sillain niin kuin okei. Mä ehkä odotin vähän enemmän, mitä mä olin kuvista nähnyt tästä hotellista. Mä en oo siis ennen käynyt täällä. Ja sit täällä niin kuin haisi sillain tosi pahalle. Ja täällä ei niinku saanut ikkunaa auki, ettei ollut mitään tuuletusikkunaa. Niin sit mä olin jotenkin tosi väsynyt ja sillä niinku, että oh, et okei, okay, että mä en niinku nyt jaksa vaan. Sit mä olin menossa nukkumaan. Sit mulle ei ole ikinä tullut mitään allergista reaktiota tai mitään. Niin sit mun niinku koko kroppa vaan alkoi kutisee ihan sairaasti. Mä en niinku tiedä, että oliko se joku stressireaktio vai oliko noissa lakanoissa sit jotain kuitenkin. No. Sitten, niin sit totta kai nyt valitetaan sitten kaikki. Mulla on itsellä kotona tempurin tyyny, koska mulla on selkä ja niska niin huonossa kunnossa. Et niinku mulle se nukkumisergonomia on tärkeetä. Ja en mä niinku tajunnut edes ottaa mitään omaa tyynyä mukaan, koska yleensä hotelleissahan on niinku pari eri vaihtoehtoa. No toi tyyny oli ihan sairaan matala, et mä en niinku pystynyt nukkuu mitenkään muuten kuin selällään. Ja niinku mä oon aikaisemminkin sanonut, että mä en nuku selällään. Sit
mä aloin nukkuu. Mä olin just nukahtaa ja sit mä näytän, mitä tapahtui. Tossa oli noi pyyhkeet noin, tai siis oli ihan tossa mun tyynyn yläpuolella. Ja sit ne yhtäkkiä vaan tippui mun naamaa. Siis mä sanoin mun miehellekin, että mä ajattelin, että se tyyli koitti tukehduttaa mua tai jotain, kun mä vaan kiukuttelin eilen. Mut siis mä anteeksi, että laittaa tohon piip. Niin siis mä säikähdin ihan sikana, ihan oikeesti niinku suoraan mun naamaa. Mä tulin just puntarilta ja mä en tiedä, onks mä tässä videossa sanonut, että mä siis kisaan nyt poikkeuksellisesti alle 60 kilosten sarjassa ja se meni tosi hyvin, että mun paino oli 58,5. Et sillä jäi tosi hyvin varaa ja sit me käytiin kaupassa. Mä voin vaikka näyttää, mitä me ostettiin. Tää oli ihan sika hyvä, ihan hirveä jano, koska en mä tietenkään juonut tai syönyt ennen puntaria mitään. Sitten me ostettiin perussipsejä. Siis mä oikeesti ostin kaikkea, mitä mun teki mieli. Ja mä teen aina ennen kisoja niin kuin näin. Nää on hyviä. Näin mä söin viimekskin. Sitten me ostettiin jotain tämmöstä karamelliriisiä, mitä me ei olla ennen kyllä. Tai mä en oo maistanut. No, tää on mun miehelle Bounty. Tää on ihan sika hyvää. Sitten, no me ollaan menossa mäkkäriin sit, kunhan vaan sinne tulee se joku päivämenu. Niin, mut sit viimeksi mun teki illalla ihan sairaasti mieli niinku salaattiin. Okei, tää ei oo siis terveellistä, mut tommosta jotain majoneesisalaattia. Oho, me ostettiin kun ihan sikan kaikkee. Banaani. Sit tääkin on hyvää, yksi mun suosikki. Sitten mansikkariisiä, tämmönen proteiinismoothie. Ja vähän lisää juotavaa, tääkin on yksi mun suosikki, tää villivadelma vissy. Pitää nyt juoda paljon. Sitten eiks kaikki voimannostajat vedä pullavaa. Sitten mä aina vedän Karjalan piirakoit ennen kisoja. Mä ajattelin nyt vetää kans aamiaiseksi. Ja sen kaa kalkkunaa. Ja sitten oli vielä yksi karamelliriisi. Mä en tiedä, siis mä koitan kuvailla tänään jotain vähän vaan, mut tänään me vaan syödään ja levätään. Mä en muuten kuvannut tuolta puntarilta mitään, että siinä oli aika iso jono, niin sit en mä kokenut, että se olisi ollut mitenkään fiksua. Mut siis mitä puntarilla tapahtuu, niin sä meet vaan sinne huoneeseen, siis niinku yksi, ja sit siellä on se, ketä hoitaa sitä puntaria. Meet alusvaatteet päällä puntarille, se kattoo sun painoa, kattoo sun henkkarit. Kaikissa kisoissa ei kysytä henkkareita, multa ei mun mielestä ikin kysytty ennen paitsi nytte. Ja sit sä kerrot sun aloituspainot. Mä laitoin kyykyn aloituksesta 30, penkkiin 60 ja maastavetosta 40. Siis ne pystyy vielä huomen kyllä vaihtaa, jos vaikka lämmittelee ja ajattelee, että no, että on liikaa tai liian vähän. Mut niillä mä ainakin toistaiseksi ajattelin aloittaa, mut siellä ei siis tapahdu mitenkään muuten mitään ihmeellistä. Et se kestää vaan pari minuuttia se koko itse puntari, et jonotus on asia erikseen. Kello on nyt jotain 8 illalla ja täällä on ihan järkyttävä valo, mutta sille ei nyt voi mitään. Ja me ollaan siis vaan syöty ja nukuttu, vähän editoitu, katsottu YouTubea ja näin. Ja ei todellakaan ole tekees mitään ihmeellistä, että mä menen varmaan kohta suihkuun ja sit syön vielä vähän lisää ja juon vielä hiukan ja sit mä menen nukkuun, koska kisat alkaa jo 9:00, eli sitä ennen on kaikki lämmittelyt ja muut, et kisapaikalla täytyy olla aika ajoissa. Ja siis kun me editoitiin tota mun videoa, niin se kesti nyt jo niin kuin yli puoli tuntia. Mulla oli eka idea, että mä olisin niin kuin yhdistänyt tän ja sit itse kisavideon. Mutta jos nyt siitäkin tulee tosi paljon materiaalia, niin sit mä kyllä niin kuin
teen niistä omat videonsa. Mua ei itse henkilökohtaisesti haittaa katsoa mitään pitkiä videoita, mutta mä tiedän, että jotkut ei niinku yhtään tykkää katsoa, että joku vartti on ihan maksimi, mutta te voitte vaikka laittaa oman mielipiteenne tonne alas, niin mä tiedän vähän tulevaisuudessa, että miten kannattaisi tehdä. Ja muuten tästä tankkauksesta vielä, että jos joku miettii, että onko tää fiksu tapa tankata, että syö tommoista ei niin terveellistä ruokaa niin paljon kuin haluaa, niin siis kyllä mulla olisi niinku tietty makrojakauma myös kisatankkaukseen, mutta mä oon aina tehnyt näin ja toistaiseksi on toiminut mulla ihan hyvin, niin mikä jottei sitten. Ehkä joskus voisi kokeilla syödä vähän puhtaammin, mutta ihan kivaa näinkin. Mutta jos mä en enää kuvaa tähän videoon liittyen mitään, niin kiitos, jos katsoit tänne asti ja toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti nähdään ensi videossa.